Tervetuloa uuteen videoon! Tänään pelataan vähän muistopalanttia ja mä taas tässä vaan jotakin teen. Mä en tiedä mitä. Kohta tulee varmaan jumpscare. Ihan sama. Mut kiitos kun katsotte tätä ja olisin kiitollinen jos nyt kommentoisitte vaikka jotakin mitä mieltä ootte ollut näistä mun videoista. Mä laitan musiikin tähän, niin varmaan tää selustus loppuu tähän, niin joo. Mä laitan nyt tähän tämän musiikin, moikka! PS, mä nyt teen nopeeta tähän vielä tämmösen, että tää oli sit voice real. Mun ääni ei siis ihan kuulosta täältä, mut ihan sama. Joo, mulla kestää yleensä tehdä näitä tyyppejä aika kauan, niin kattokaa nyt hetki tässä, että mä saan tän tehtyä ja sori kun tässä menee näin kauan ja aikaa aika paljon. Ja joo, tiedätte toi musiikki äsken loppu tossa, niin mä laitan kohta taas uuden musiikin. Ja laittakaa ehdotuksia tonne alas, minkälaisia musiikkeja te haluaisitte näihin videoihin ja haluatteko lisää tätä taustaa selostusta. Joo, ja taas tässä mä teen tämmöstä hahmoa, ja kestää taas aika kauan, joo, kiva. Sentään mä osaan tehdä näitä videoita ja niin, ja selostaa nyt tässä eka kertaa itse. No sori, mä nyt jäppään tässä jotakin, niin joo, ja tää on aika randomi, joo, moikka. Tilakkona. Ja nyt mä lopettelen tätä videoa, niin kiitos kun katsoitte, heippa!